nyt tutkitaan, että tämä pönttö, kun täällä oli tämä Västäräkin pesää ja tästä on viikko kulunut juhannuksesta ja no ilmeisesti tuossa juhannuksen tienoilla oli lähteneet Västäräkin, niin katsotaan se pesä, että minkälainen, onko sinne jäänyt mitään. Onko sinne jäänyt mitään muuta kuin pesän jäänyt. Minkälainen se on? Siinähän se on ollut. Kyllä sieltä on kaikki poikaset päässyt lähtemään. Kaikki poikaset on päässyt lähtemään. Ei ole jäänytkö risut vaan siihen. Risut on jäänyt siihen. Niin. Siinähän se on ollut.